No niin, minä olen saanut tämän heinäkuun työskennellä tämän pöydän ääressä, joka on kirjailija Tauno Yliruusin käyttämä työpöytä. Olen saanut olla täällä Tauno Yliruusin lahjoittamassa residenssissä Ruusun torpassa, joka on Kansan sivistysrahaston yksi residensseistä. Tauno Yliruusihan oli henkilö, joka kirjoitti 19 kirjaa ja 3 käännöstä ja 11 näytelmää peräti. Ja häntä käännettiin 15 kielelle. Hänen näytelmiään on itse asiassa kaiketi esitetty ulkomailla eniten kuin kenenkään muun suomalaisen näytelmiä. Tämä on sillä tavalla vähän yllättävää, että koko Tauno Yliruusin nimi on suurelle osalle meistä tuntematon. Hän syntyi Tampereella 1927 ja kuoli sitten Espoossa 67-vuotiaana vuonna 1994. Ja tämä 2 mökin kesäalue, niin hän käytti tätä vaimonsa Ingan kanssa 20 vuotta vuodesta 1970 vuoteen 1990. Ja sitten sen jälkeen hän sitten lahjoitti tämän paikan suomalaisille kirjailijoille. Tauno Yliruusin luonne oli hyvin sosiaalinen. Hän oli perinnyt sen isältään, jonka nimi oli Eino. Ja Eino Yliruusihan oli Suomen pienviljelijän puolueen puheenjohtaja. Ja näitä Yliruusin teoksia on täällä. Tämä on museo samalla. Yläkerrassa on ihan museoesineitä enempikin. Täällä alakerrassa vähän vähempi. Ja täällä on myöskin Tauno Yliruusin teoksia. Tässä on Kuolema kertoo vitsin. Mä olen näitä teoksia lukenut sieltä täältä ja havainnut, että hänen kielensä on erittäin sujuvaa. Niistä voi jopa ihan oppia. Yhtään kirjaa en ole lukenut läpi, koska hän kirjoitti tämmöisiä humoristisia rikosromaaneja. Ja mä rehellisesti sanottuna en ole niistä kovinkaan kiinnostunut. Itse olen tämän kuukauden aikana tutkinut Georg Donneria. Ja se johtuu siitä, että minua on hieman harmittanut se, että minusta Georg Donneriin on suhtauduttu etenkin julkisuudessa väärin. Että häntä on pidetty semmoisena kylmätunteisena henkilönä, etenkin suhteessa naisiin ja lapsiinsa. Ja kun tarkemmin Georg Donneria tutkii ja näitä kirjoja, hänestä kirjoitettuja kirjoja lukee, tässä on hänen erittäin suositeltava Kai Ekholmin elämäkerta Donner, kuinka te kehtaatte, mutta sitten myöskin hänen vaimonsa Philip Teilin kirja ja sitten tuolla hänen ensimmäisen vaimonsa kirja myöskin ja muita Donneristakin tehtyjä teoksia ja niiden tekstianalyysiä kun tekee ja sanomaa pikkusen syvemmältä rouhasee. Niin huomaa sen, että Donner itse asiassa taisi koko elämänsä ajan etsiä omaa äitiään. Ja hän löysi sen sitten henkilö H:sta, joka eli Ruotsissa ja he tapasivat 50 vuoden ajan säännöllisesti, jopa niin, että tämä henkilö, jonka kanssa Georg Donnerilla toimi sielujen kemiat, niin kävi hänen kuolinvuoteellaan ihan vähän ennen hänen kuolemaansa. Georg Donner hän luonnehti tätä henkilöä sanomalla, että hän oli hänen elämänsä nainen, jota hän ei koskaan saanut. Ja sitten tämä H kertoo, että miksei saanut, niin totesi vaan, että eihän Jörnin kanssa voinut elää. Toinen mielenkiintoinen asia, josta meidän yhteiskunnassa emme paljonkaan keskustele, on, että mitä on vanhempien ja lasten suhde, että onko se biologinen vai sosiaalinen. Ja mä vähän luulen, että nyt kun tällä hetkellä mennään yhä enemmän siihen suuntaan, että pariskunnat eroaa ja on
perheitä, joissa on minun lapset, sinun lapset ja yhteiset lapset ja näin, niin se korostuu tämä sosiaalinen lapsuus. Ja Jörn Ronner edusti tätä näkemystä ja hän oli aikaansa edellä. Eli hän oli erittäin huolehtivainen lapsistaan niin ensimmäisen avioliiton ensivuosina kuin sitten viimeisessä avioliitossaan. Eli niistä lapsista huolehti tarkasti, jotka hän koki sosiaalisesti omikseen. Näin. Ja ehkä katsotaan nyt, että saanko minä tästä mitään pysyvää tekstiä aikaiseksi, kun tämä kuukausi, täällä en ehtinyt kirjoittaa kuin pieniä luonnostelmia sieltä sun täältä. Sen verran näistä kirjailijaresidensseistä ja ylipäänsä taiteilijaresidensseistä, että minun mielestäni niin kuntien yksi tärkeä tehtävä, suorastaan velvollisuus, on huolehtia siitä, että kaikkien alojen taiteilijoilla on paikkoja, minnekä he voivat vetäytyä työskentelemään omassa rauhassa. Tämä pitäisi olla ensimmäinen video, joka julkaistaan YouTubessa, ja tarkoitukseni on tällä videolla aloittaa sarja Särkelän puheita. Kiitoksia.